Susille tarjotaan tänä päivänä naudanlihaa. Sisä- ja ulkopaistia näkyy olevan tarjolla. Ja semmonen 3,5 kiloahan ne saavat per nuppi kerrallaan. Ne syövät lihaa aina. Mutta se, että mitä lihaa se on, niin se sitten riippuu päivästä. Se voi olla joskus kannaa, se voi olla sisäelimiä, tosiaan paistia, se voi olla passun takaa päätä eli kinkkua, se voi olla jauhelihaa, se voi olla lullista lihaa. Ihan vaihtelee mitä lihaa se on, mutta joka tapauksessa lihaa se aina on. Meillä on 3 sutta meidän eläinpuistolla. Tässä aijassa asustelee isä Ville. Isä Villellä on 3 poikaa, hirveän harmia Hurja. Mutta Hurja poistettiin siitä porukasta. Pojat nimittäin tuli 3-vuotiaaksi nyt tänä kesänä. Ja ne valtataistelut alkoi olemaan jo niin dramaattisia ja verisiä, että siitä se alin ja se poistettiin, joka aina selkäänsä joutui ottamaan näiltä muilta. Ja näin ollen rauha palautui sitten tähän laumaan. Isä Ville, 2005 syntynyt, on siinä ihan ilmiselvä johtaja. Susilaumassa yleensäkin on aina joku, joka johtaa sitä orkesteria. Puhutaan alfa-jäsenestä. Se voi olla alfa-uros, voi olla alfa-naaras. Monesti se on myös alfa-pari, joka yhdessä kyppäröi sitä laumaa ja päättää oikeastaan kaikista siinä laumassa tapahtuvista asioista. Alfa-jäsenillä on paljon velvollisuuksia. Tärkeimpiä velvollisuuksia on turvata sen lauman hyvinvointi, niin fyysinen kuin henkinen hyvinvointi, mutta myöskin niillä on sitten vastapainoksi oikeuksia. Yksi tärkeimmistä oikeuksista on syödä aina ensin. Tässäkin se susi, joka ensimmäisenä tulee, en nähnyt täältä takkaa, että joku tuli syömään. Okei, eli Villehän sitä ensimmäisenä tuli syömään, koska se on johtaja ja sillä on oikeus valita omat palansa ja sen jälkeen ne muut saavat tulla, kun Ville on sitä mieltä, että mulla on nyt riittävästi tässä elämässä. Alfa-jäsenellä sen lisäksi, että se siellä luonnossa se alfa-pari vaikka ruokailee siinä hirvellä niin pitkään kun napaa vettä ja ovat kylläisiä, niin sen lisäksi ne esimerkiksi on ainoa pari, joka lisääntyy siinä laumassa. Eli alfa-naaras on ainoa naaras, joka susilaumassa saa lisääntyä. Toiset saa hoitaa, heidän herraterttuja kyllä, mutta kuka muu niitä ei saa tehdä. Noin 170 sutta on Suomen luonnossa ja kyllä niitä, vaikka periaatteessa voi joka puolella maata törmätä sutteen, mutta kyllä niitä tuolla itärajalla vahvin kanta on, niin kuin tuolla karhuillakin oli jo maininta aikaisemmin päivällä. Eli siellä Venäjän puolella on moninkertaiset petoeläinmäärät, mitä täällä meillä Suomessa, ja sieltähän niitä joskus sitten tulee rajan yli. Yleensä nuoria yksilöitä, tai kyse on muutaman suden porukasta, jotka on nuoria, jotka on laitettu siitä omasta laumasta eteenpäin jo tönnitty omille jaloilleen, että lähtekääpäs omaa laumaa perustaan ja omaa elämää perustaan. Ja ne on niitä nälkäisiä yksilöitä justiin, jotka sitten pääasiallisesti käyttää siellä luonnossa jäniksiä ravinnokseen, mutta jotka sitten saattaa eksyä sinne meidän lammashakoihin ja peretarhoihin tekemään sitten tuhoa. Ne on nälkäisiä, ne yrittää tehdä kaikkeensa, että ne sais mahansa täytettyä aina tavalla tai toisella. Mut sitten susiaijasta eteenpäin, mutta ennen kuin lähdetään minnekään tästä vielä liikkeelle, niin mainitsen tosiaan tästä meidän vasemmalla puolella olevasta kaunista rouvasta, Bella nimeltään. Se on vähän erikoinen ilves. Kuulitko sä sen tarinan tuosta ilveksestä? Se on vielä yksi niistä Poikea Ilves-elokuvan ilveksestä. Jouni, mikä Martti? Tuo on kyllä aivan herkku. Kato, sinne jäi vielä. Tuuppa hae. Meillä on tosiaan 5 ilvestä tällä eläinpuistolla ja tuo vanhin ilves tuolla on tosiaan Bella nimeltään 97 syntynyt se elokuvailves. Tämä Vettuna tässä on syntynyt 2007 ja on tuon Bellan tytär. Vettuna on siis syntynyt täällä meillä puistolla sillä lailla, että se kasvatti olla aika
Katso. Tässä on reppu. Ota, mä ajan piirtäin. Mä piirrän tähän sivuun.